Johannes! Heipä hei ja tervetuloa takaisin tänne. Mie olen Päris ja näyttää siltä, että tuossa tulee kohta ilmeisesti joen ylitys ja tästä tulee joessa aaltoja jatkuvasti. Nyt on siis semmonen tilanne, että me panda on kadonnut ja mäyrän maailmassa se varmaan tarkoittaa, että se kuoli. Koska mä typerä mäyrääiti ilmeisesti, tai siis olenhan minä nyt aivan uusi mäyrääiti, niin en mä tajunnut, että sen perään pitäisi lähteä juoksemaan. Siis tyhmä minä. Nyt mulla on enää susi, kettu, karhu ja fennekki jäljellä. Siis ottaa niin paljon päähän. Mutta me koitetaan nyt selvitä tästä eteenpäin. Täysin voimin, me yritetään parhaamme. Ei menetetä enää ketään. Se on tavoite. Hanke ruokaa, älä menetä ketään. Ne on aika hyvät tavoitteet mun mielestä tähän peliin. Siellä on hiiri. Saankohan mä tuon hiiren kiinni, jos mä vain juoksen? Sneaky. Mä menin sneakisti, se ei edes nähnyt mua. Loistavaa. Hyvä, siis mun ei tarvi odotella sitä aina. Sitten otetaan teille vähän tästä näin nannaa kans. Sille, joka ei saanut vielä. Hyvä. Mä katsoin, että se sama sai sen. Okei, no täältä ei pääse mihinkään näin mä. Eli onks meidän pakko mennä tästä yli? Mitä se sanoi? Se sanoi, siinä oli vaan iso kivi. Oi vitsi. Meidän on pakko mennä tästä yli. Nopeasti. Hoo. Se oli lähellä. Voi tänne. Tänne ja vähän äkkiä, siellä on kettuja. Oi kauheeta. Sitten tänne. Mä luulen, että ne ketut tulee vielä takas. Ottakaa nyt joku sen. Joku ottaa sen. Ketut on vielä tuolla ylhäällä. Okei, niistä ei tarvi huolehtia vielä. Mut toi oli kyllä taas niin lähellä. Vitsi, tää mäyrä elämä on kyllä tuskasta. Okei, ne lähti ylöspäin menemään, niin me voidaan nopein juosta tänne puskaan. Okei, mulla on yksi tommonen, joka tarvii vähän enemmän ruokaa nyt. Jätään nopeasti, mä ruokin sen tässä näin. Noin, hyvä. Ja sit tänne. Toi oli huono. Älä jää siihen, mutustaan sitä. Okei. Missä on kettut? Kettut ja ei näy. Joten nopeasti juostaan tänne. Siis tää mäyrän elämä on niinku tällaista piileskelyä. Puskasta puskaa. Kettu. Kettu, oletko siellä? Paha kettu. Ei, mutta siinä on porkkana. Voinko mä luottaa, että tässä ei ole kettua? Okei. Okay. Kettu ei ainakaan näy. Niin. Okei, nyt kuuluu kyllä outoja ääniä nyt täällä taas. Ihan niinku haukka olisi taas tulossa. Mikä ei todellakaan ole hyvä, koska se haukka nyt ainakin on paha. Se haukka tappaa kaikki. Nyt kaikki takaisin tänne. Kettua ei näy. Ei. Mut nyt mä en ota riskejä. Nyt me mennään ensin puskeen ja sit vasta syödään. Okei. Okay. Mä toivon, että joku söi sen. Mä oletan, että joku söi sen. Okei. Okay. Nam. Puskaan. Hyvä. Joku söi sen. Hyvä. Loistavaa. Oi, tää on aika stressaavaa. Jumman kautta, mä en halus olla mäyrääiti oikeesti. Tai siis todellakin haluaisin, koska se olisi ihanaa, kun olisi tollasii pikkusii ihania, mut toisaalta taas tää on ihan todella vaativaa koittaa vahtia näitä. Hetkinen, mikä tää on? Ai se on kolo!
Se on kolo. Se oli kolo myös varmaan siellä haukkakohdassakin viime videossa. Oi vitsi, mä en edes tajunnut. Oo, pitääks meidän mennä uudestaan toi yli? Ei. Juman kau... Mihin ne ketut meni? Oi, ei mennä sinne. Okei, katota... Ensin observoidaan, että osuuko noi aallot edes tähän. Osuuhan ne. Mutta... Heittääks noi aallot mutkin yli laidan? Niinku mut myös. Ne näyttäis, ettei ne koske vielä tässä kohtaa. Mut nyt saattaa mennä koko poikue, jos mä oon nyt väärässä. Että toivottavasti en ole väärässä nyt. Oi, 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 oi. Huh, se kasteli meidät. Se kasteli meidät, mut se ei vielä ottanut ketään mukaansa. Entä kuin... Ui. Ei hätää. Kukaan ei vielä lähde menee. Toi on kyllä pitkä matka. Toi on tosi pitkä matka. Siis kauheasti mä en pysty enää menemään tänne päin. Siis toi on todella pitkä matka juosta. Mä en usko, että nää selvii. Oi, tossa kastu vaan noin kaksi. Okei. Okei. Toivottavasti toi, joka on tuolla puolella, tuolla vasemmalla. Eiku oikealla siis. Okei, tässä kastuu vaan noin kaksi. Okei, mä jään tähän. Ja tästä me juostaan loppumatka. Tää on jo paljon lähempää kuin mikä toi äskeinen paikka oli. No niin, nyt juostaan. Juokse. Kaikki juokse. Huh. Hyvä, selvittiin. Kaikki selvisi ehinnä jo nahoin. Hienosti tehty pikkupentuni. Paitsi meidän pitää ylittää tätä vieläkin kerran. Voi ei. Ei hätää. Kuka voi huonoiten? Se oot sää. Mitä juoksitte? Mitä te teette? Aha, onks tuolla joku? Oli. Hyvä pennut. Vitsi. Mä en ois se oli sen päällä. Mä en ois nähnyt tota. Hyvä. Hyvä, että ootte tarkkoja. Okei, tää menee aika rannalta tää, eli nyt ei tehdä virheitä. Tää on pitempi kuin toi äskönen. Entä jos mä meen? Kuoleeks sit kaikki, jos mä... Muhu osuu. Oi, mä lähdin aivan väärään suuntaan. En tiedä, mitä mun kuvakulmalle kävi. Jotain tosi hullua mun kuvakulmalle kävi. Hush, ja nyt mennään. Nopea, kaikki yli, myös viimeinen. Ja nyt katsotaan, että täällä ei oo ketään. Nyt mä katon jo ennen. Oh. Mitä mun nyt pitää tehdä? Mä ainakin syödä tää tästä näin. Siis mitä mun nyt pitää... Siis... Nyt mä ymmärrän. Siis se vihje, se sanoo kivi. Mut se tarkoittaa varmaan, että pitää olla kiven päällä. Tai muuten noi aallot vie. Eli pitää olla kiven päällä kaikkien. Tai muuten aalto vie. Tästä ei tule yhtään kivaa. Ei yhtään kivaa. Okei, mä en oo hyödyntänyt tätä taktiikkaa vielä. Niin sen takia me ei tiputtu, vaikka meihin osu. Me kastuttiin vaan siellä. Just sen takia, koska me oltiin kiven päällä. Okei, nyt syteen tai saveen. Oi, no! Ei! Voi ei! Siis et oo tosissas! Siis ne aallot loppuu, jos menee tähän. Siis sanoks sä tosissas, että ne aallot loppu nyt? Hei, come on! Siis et sä voi olla tosissas! Mä koitin jo...
mennä sun vihjeen mukaan ja sit sä veit mun... Sinne meni karhu. Oh, damn it! Perhana. No mitä me nyt teemme? Ei mulla mitään vaihtoehtoa. Nyt me mennään tätä sit ylöspäin. Perhana. Se eka aalto ei tehnyt mitään muuta kuin sysäs meitä taaksepäin, mutta ilmeisesti me mentiin, tai en mä tiedä, joku meni vähän sen yli, sen reunan tai jotain. Siis oikeesti ne loppu just kun me päästiin yli. Siis oikeesti, tää ei oo nyt kivaa enää. Tää ei oo nyt enää kivaa. Tää ei oo, siis oikeesti. Tän hetken tilanne on siis se, että mun pikkupennuista on selvinnyt vaan ja ainoastaan susi, kettu ja fennekki. Toi Facerik ei osaa taltioida mun ilmettä, se on niin närkästynyt ja niin jotenkin vihainen ja... Niin. Siis mun ilme on just sellainen, että mä voisin oikeesti ottaa yhden ketun, ei siis mun pentua, vaan yhden ihan kettuketun, ja mä voisin katkaista sen niskat. Oho, kato! Mikäs se siinä on? Tulit pomppiin kuule väärään ruohikkoon nyt. Ja voi ei, pitääks mun taas ylittää? No tuleeks sieltä joku? Et kun mä menen tosta yli, niin sit sieltä tulee vai? Onks tässä se juttu? Vähän kyllä kupli, mutta mitä ei tapahtunut, mikä on hyvä. Koska muuten mä olisin ollut aika vihainen. Okei, meneekö mä ylös vai meneekö mä alas? Tässä on nyt valintoja. Mä menen ensin alas. Okei, hyvä valinta. Tosi hyvä valinta. Täällä on meidän yksi tällainen. Minkä saat sä? Hyvä. Sit mennään. Jatketaan matkaa. Siinä. Sinne. Ei, kato, tässä on kaikille. Tosi nyt mä en tiedä, kuka on jo saanut ja kuka ei. No. Kyllä ne kaikki tulee syötyä anyway. Ei tässä vielä olla kuolemassa nälkään. Kaikki seuraa. Hyvä. Ahaa, okei. Okay. Okei, mikäs nyt on homman nimi? Vaikuttaa vähän... On vähän sen värinen juttu, että voisi olla susia. Okei, mä voisin lähteä tonne ylös, missä on jotain bukimaata. Tai sitten tonne. Me lähdetään ylös. What? Mä en pysty menemään sinne. Ilmeisesti en tiedä. Ehkä siinä on mutaa ja mä en pysty mudan takia menemään siitä ylös. Ehkä. Kato, me kaikki ollaan ihan mutasia. Meidän koko alakroppa on ihan mutaa. Okei, ymmärrettävää. Tässä on palanut mettä ilmeisesti. Nyt on hyvä värinen taas tää kuva. Ei satu silmiin ja mä näen, että ketkä on vähiten voivia. Oo, siellä palaa mettä tällä hetkelläkin. Oho. Siis se on tulessa tälläkin hetkellä. Ja mun pitää mennä tulimettä läpi. Okei, kiva. Nyt tulee sitten tää palava metsä kans niinku otettu huomioon tässä pelissä. Tää on niinku mäyrän elämää. Kaikki mitä... Kato, näittekö toi mun liikkeen? Mä menin heti steltiksi. Voi se levis toi palo vai? Vai onks mä väärässä? No, joka tapauksessa siis juttu on se, että tää on niin kuin mäyrän elämäsimulaattori. Tässä käydään kaikki vaarat tilanteet, mitä mäyrällä on ja... Mä en oikein... Oh no. Okei, ne ei oo hyviä, kun tää palo leviää. Tänne näin. Sä oot huonovointisin. Kiitos. Nyt mennään tosi lähellä äitiä. Tosi lähellä. Kuka ei lähde menee sinne tulee.
Vitsi, toi tuli on muuten lähellä tossa. Kukaan ei lähde tuleen. Ei. Ei, Susi. Se et mene sinne. Pääliikku. Ei todellakaan. Noni. Vielä älkää menkää sinne tuleen nyt. Voi teitä hupsuja. Ettekö te nyt tunne, että on kyllä vähän lämmintä mennä sinne tuleen? Tää ruohikko ei ole paras mahdollinen paikka olla, jos tulee Oh no! Siis nyt mulla on tulipalo. Ja kotka. Oi, äkki takas! Oi! Oh no! Ei! Menikö huti? Meidän pitää mennä! Meidän pitää... metsä! Se palaa! Tää on huono. Tää on tosi huono. Mä arvasin, että tässä kävisi jotenkin näin. Mä jotenkin osasin arvata sen. Mihin meidän pitää mennä? Ei ainakaan tänne. Ei! Tänne! Ai tuonne meidän pitää mennä. Nyt mä ymmärrän. Okei, nyt mä näen sen. Mene nyt pois, tyhmä kotka. Me pois. Onneksi tää ei syttynyt palamaan. Me oltais oltu kaikki ihan painaa, jos tää olisi syttynyt palamaan. Tässä käy kohta niin, että nää ainakin syttyy palamaan. Älkää lähtekö minnekään. Nyt ei syödä ruokaa. Tohon ruuan kohdalle me ei jäädä. Syökää toi nyt tosta noin. Noin, se on syöty. Sit vielä odotan kerran, että menee toi kotka ohi. En saanut nyt tota yhtä ruokaa tuolta, mutta ei se mitään. Nyt mennään luolaan. Hyvä. Kuka haluaa? Sä olet sinä siellä takana. Et sinä. Kiitos. Melkein söit sen. Se on tuolla huonovointisemmalle. Okei, tänne. Okei, täällä on ihan törkeän pitkiä nämä välimatkat. Nyt on vaan pakko juosta. Siis se yksi oli niin lähellä. Siis se kävi noukkimassa sitä jo maassa, mutta sit se meni huti. Ilmeisesti se otti vaan puskaa mukaansa tai jotain. Okei, tohon laskeutui toi oksa. Hyvä, ettei menty tota kautta. Se olisi ollut varmasti tosi huono. Me mennään täältä. Tähänkin voisi tulla ihan any minute tollanen oksa. Me oltais kaikki vainaa, koska tää on semmoinen paikka. Ei tänne nyt, ette lähde nyt yhtään mihinkään. Mut mihin mun täytyy mennä? Mun pitää mennä tonne, okei. Stealth mode. Tässä on muuten pitkä matka tonne. Tosi pitkä. Mut ei hätää, me pystytään siihen. Oi! Hyvä! Ei edes liipannut läheltä. Hyvä. Tänne vaan suoraan. Tässä ei oo kotkaa. Okei. Sitten mä voin ottaa tosta tollasen. Oi! Ai sieltä tulee tollanen. Okei, syökää. Okei. Nopea kaikki tänne. Niin ne menettää myös elämää siitä, että tulee toi tulipala. Nopea! Juoskaa! Nopeammin. Ei oo hyvä tuollanen. Sä oot huonvointisi. Ota se! Hyvä. Vähän vaikea antaa näitä täällä pienessä ahtassa tilassa, mutta ei se mitään. Nyt jatketaan matkaa. Oi, täällä ei oo mitään piilopaikkaa.
Toivottavasti nyt ei Kotka tuu. Koska sit ollaan pulassa, jos Kotka tulee. Nyt on musiikki kyllä sellainen, että varmaan Kotka tulee ja nappaa muuta yhden, koska meillä ei ole mitään suojaa, koska toi on polttanut toi tulisen. Okei. Toistaiseksi näyttää ihan hyvältä. Ei mitään suurempaa vaaraa. Tässä on kyllä tosi virtaava joki. Mut... Hetkinen, me tultiin tuolta, eli me ollaan menossa tonne. Okei. Oh, ai, siinä oli tollanenkin. Hyvä. Hyvä, tosi hyvä. Voin syöttää ton tolle ja ton tolle keltaiselle, joka ei nyt vaan tahdo ottaa sen ruokaansa. Otas nyt se ruoka. Noni. Ja sit menoks. Meidän pitää mennä tänne. Okei, tää on ollut kaikkein niinku actionrikkaan osa kyllä tämä. Tän on ollut meinaa... Tää niinku... Tässä on pitänyt olla vauhtia. Tässä ei oo enää voinut olla edes steltti, vaan tässä on pitänyt panikoida. Ei hyvä. Ei ollenkaan hyvä. Ei hyvä. Oi kettu. Nyt joku syö sen. Hyvä. Joku syö sen. Sinne meni kettu. Nyt ei se mitään, koska se juoksi karkuu. Oh. No me ei päästä tosta läpi, joten kettukaan ei voi päästä siitä läpi, eiks niin? Oi, tuot tulee toi tuli. Se ei oo hyvä. Oh. Pienin. Älä jää sinne. Älä jää tollain. Siis toivottavasti toi tuli ei jatku tasaista vauhtia, koska mä en pysty kyllä estämään sen tulemista. Ja mä en pysty kyllä handlaan tätä, jos se tulee tasaista vauhtia. Ei se tuu. Hyvä. Nyt ei oo enää palavaa mettää. Loistavaa. Nyt on vaan toi kettu. Nyt voidaan taas mennä stealthisti ja rauhassa. Hyvä. Noni. Kettu. Älä tee mitään pahaa mun pennuille. Okei. Okay. Se pyörähti ympäri. Näkyy ihan heikosti tuolla yläkulmassa. Toi kettu. No nyt se lähti juoksemaan. Ei lähtenytkään. Se pyörähtää ympäri. Pyörähti ympäri. Ja nyt se lähti juokseen pois. Hyvä. Parempi mulle. Noin. Ja sitten puskaan. Kaikki puskaan. Menetin näköyhteyden kettu, mutta ei se mitään. Mä uskon, että se on kaukana pois jo. Ainakin niin kaukana, että mä pystyn näkemään sitä enää. Joo, hyvä. Tässä ei muuten varmaan pysty menemään kielekkeen yli, anyway. Eli ei hätää. Okei. Ei näy kettu. Ei mun olisi tarvinnut tehdä ketulla yhtään mitään. Koska ei se kettu ole ikinä vahingoittanut mua. Okei, nyt mä voin mennä luolaan tai mun ei... Tai mä voin olla menemättä ilmeisesti, en oo ihan varma. Me mennään luolaan. Tai no, me tehtiin tommonen pikkuinen lenkki näin. Ei menty kokonaan kokoaikaisesti ainakaan. Everything is good. Hyvä. Ottakaa sitä. Porkkana. Siis sä istuit sen päälle vai? Hei. Ei ruoalla leikitä. Hei. Shöpsy. Ei ruoan päälle istuta. Toi oli kyllä niinku aika brutaali, koska noin oikeasti käy. Että sit kun on tulipalo, niin ensinnäkin tuli tappaa. Kaikki jutut siinä tulessa tappaa. Sen lisäksi, sit kun se tuli on palanut, niin ei ole mitään syötävää enää. Ja se on se ongelma myös. Niin mä oon aina tullut sieltä. No niin, no sen takia mä en voinut mennä sinne ylös sinne mäkeen, koska mä tulin sieltä mäestä. Okei, nyt mä ymmärrän. Hei, mutta jätetään tää pelikerta nyt tähän. Jälleen kerran yksi meidän pikkupennusta, minun pikkupennusta on menehtynyt. Siis onkohan tää tehty sillain, että sä et pysty pelastamaan kaikkia sun pentuja. Esimerkiksi ne aallot. Mä olisin voinut mennä niitä kiviä pitkin, jotka oli äärettömän pieniä. Ja mulla olisi niinku, käytännössä melkein mahdotonta päästä siitä ylös ilman, että kukaan kuolee. Mut heti, jos mä olisin vaikka siinä ekassa ylityksessä menettänyt yhden, niin sitten ei olisi enää tullut niitä aaltoja. Et käytännössä siinä kohdassa kuulu menettää yksi. Mut aika kauheeta.
Niinku oikeesti. Miks sä et vastaa? No niin, hyvä. Pitää vastaa aina sinä senkin höpönnassu. Peukku ylös, jos tykkäsit. Peukku alas, jos et tykännyt. Jaa videokaverille, jos koet jakamisen arvoiseksi. Ja me nähdään sitten taas satunnaisen videon parissa satunnaisen ajan kuluttaja. Nyt se on sitten. Moro!